Tänään tapaamme lasten uutissa ympäristöstä huolehtivat ekoröllit. Perehdymme Suomen kansalliseepokseen Kalevalaan ja opimme, kuinka monta ajatusta ihmisellä voi olla kerrallaan. Tiedän, että moni teistä on pohtinut ympäristön ja ilmaston tilaa. Siksi me kävimme Helsingin Laajasalossa tapaamassa ekoröllejä, jotka yrittävät tehdä koulustaan ympäristöystävällisemmän. Ekoröllit ovat metsässä kävelyllä. Oi kuinka täällä on niin kaunista. Eikö olekin? Rakastan luontoa. Ekoröllit on sellainen ympäristöryhmä meidän koulussamme ja tavallaan meidän tärkeä viesti kaikille oppilaille on se, että konkreettisilla ympäristöteoilla koulun arjessa on todellakin merkitystä. Ja täällä pyörii ekoiskuryhmä viikoittain ja myös meillä on luokissa laitteluohjeet ja erilaisia taidenäyttelytempauksia ja ekopäiviä sellaista. Ekoiskuryhmä on ekoröllien keksimä toiminta, että välitunnin aikana ekoröllit tarkistavat, että luokissa on laitteluohjeet paikalla ja valot on sammutettu ja on siisti luokka. Miksi tämä ryhmä päätettiin perustaa? No siksi, että niinku me oppilaat itsessään, että se ei ole vaan aikuiset, jotka kertoo ilmastosta ja siitä, että oppilaat saisi kertoa toisille oppilaille että ilmastonmuutoksesta ja kaikista, että miten voi suojella luontoa. Miksi te päätitte sitten lähteä tähän mukaan? Että niin linnut ja eläimet voi elää paremmin. No, mä haluan vaan olla ympäristölle hyväksi. Me ollaan kerätty sitten joka vuosi tätä roskaa ja sitten se on tulossa tänä vuonna myös. Mitä ekovinkkejä teillä olisi antaa muille kouluille? No ne voisi kerätä koulun pihalta roskia. Sitä, että kaikki voi itse vaikuttaa koulun toimintaan. Että ihan pienetkin teot auttaa. No meillä on nyt just tulossa tommoinen iso ekopäivä. Ja se, että me saataisiin lisää parannettua vielä. Ja tuliko teille jotain uusia roskiksia tänne? No on meillä nyt ainakin sekajäte ja biojäte ja paperi. Ja ne on kanssa tukevammat, ettei ole yhtä helppo potkasta. Kiinasta lähtöisin oleva koronavirus jatkaa leviämistään Euroopassa. Eniten tartuntoja on todettu Italiassa. Myös Helsingissä on vahvistettu yksi tartunta. Italiaan matkustanut nainen sairastui palattuaan takaisin Suomeen. Hänet on eristetty sairaalaan, jotta tauti ei tarttuisi muille. Koronavirus aiheuttaa ihmisille hengitystietulehduksia ja keuhkokuumetta. Useita mestaruuskisoja voittanut suomalainen painija Petra Olli lopettaa uransa. Hän on 25-vuotias ja on voittanut uransa aikana muun muassa maailmanmestaruuden ja kaksi Euroopan mestaruutta. Tällä viikolla ympäri maata on vietetty Kalevalan päivää, mutta tiedättekö te, millainen teos Kalevala oikeastaan on? Anna Meija kertoo meille siitä lisää. Me olemme täällä Helsingin keskustassa sijaitsevassa kansallismuseossa Kalevala-aiheisten maalausten alla, koska tällä viikolla on vietetty Kalevalan päivää. Tässä mun takana on kuuluisan taidemaalari Akseli Kallen-Kallelan freskot, eli kattomaalaukset vuodelta 1928. Ja tässä ihan mun takana on yksi niistä kuuluisimpia, eli Sammon puolustus. Kalevalan päivää vietetään joka vuosi 28. helmikuuta. Kalevala on Suomen kansalliseepos, joka koostuu kansanrunoista, joita kielentutkija Elias Lönnroth keräsi 1800-luvulla. Kalevala on merkittävä teos, sillä se on tehnyt tunnetuksi Suomen kirjallisuutta ja kansanperinnettä. Kalevala kasvoi vuosien varrella. Alkuperäinen teos ilmestyi vuonna 1835, mutta Lönnroth kuitenkin jatkoi vielä runojen keräilyä. 14 vuotta myöhemmin julkaistiin uusi Kalevala. Yksi Kalevalan tunnetuimmista kohdista on kertomus, jonka mukaan maailma syntyi sotkalinnun munista. Munien rikkoutuessa
niistä ilmestyivät maa, taivas, aurinko, kuu, tähdet ja pilvet. Kalevalan keskeisimpiä hahmoja ovat Väinämöinen, Joukahainen ja Aino. Kalevala on innoittanut paljon suomalaista taidetta. Esimerkiksi taiteilija Akseli Kallenkallela tunnetaan Kalevala-aiheisista maalauksistaan, joita on esillä muun muassa Kansallismuseossa sekä Taidemuseo Ateneumissa Helsingissä. Vuosien varrella Kalevalasta on tehty useita eri versioita, kuten kuvitettuja lastenkirjoja ja sarjakuvia. Ja nyt mennään oppimaan, kuinka monta ajatusta ihmisellä voi olla kerrallaan. Mä mietin, että kuinka monta ajatusta ihminen pystyy ajatella kerralla. Niin, mä tiedän lähinnä sen, että ajatuksia on ihan älyttömän vaikea laskea. Joskus, onko joku huomannut, että kun yrittää mennä nukkumaan, niin on niin täynnä päätäynnä ajatuksia, että ei mennä saada unta. Käsi ylös, kello on käynyt silleen. No okei, kaikki. Kaikki, mäkin. Oletteko te koskaan huomannut, kun yrittää puhua, kysyä jotain äitiltä tai isiltä, niin ne vaan kattelee hölmösti ja vastaa ihan hassuja. Ne sanoo, että niiden pää on täynnä ajatuksia. Onko käynyt? Joo. On. Niitä on tosi vaikea laskea. Tiedättekö, ne kaikki tapahtuu siellä meidän päässä, siellä aivoissa. Ja aivot miettii tosi paljon asioita. Ne miettii koko ajan, että onko maha täynnä, onko täällä kuuma, onpas tuolla setällä hassuvärinen paita. Miettii, että pelottaako ja täytyykö käydä vessassa ja kaikkia tuommoisia asioita. Ne on siellä meidän, siellä, sanotaan, että ne on siellä tajunnan alapuolella. Niistä sanotaan, että ne on alitajunta. Onko joku kuullut semmoisen sanan kuin alitajunta? Niin. Ja kaikki ajatukset on siellä. Ja sitten ihminen huomaa niitä aika huonosti. Ihminen huomaa vain aina yhden ajatuksen. Ja sitten ne aivot on siitä fiksut, että ne aina antaa ihmisen huomaamiseen, ihmisen tajunnalle yhden ajatuksen kerrallaan. Sitten kun se on käsitelty, niin sitten ne antaa seuraavan ajatuksen. Mutta aivot pitää huolen, että kaikki ne ajatukset siellä meidän piilossa, siellä alitajunnassa menee eteenpäin. Mutta ihminen on huono huomaamaan. Sen takia sanotaan, että ihminen pystyy huomaamaan vain yhden ajatuksen kerrallaan. Viikon klippi lennättää meidät tänään Meksikon pääkaupunkiin, jossa on perustettu puutarhoja kolibrilintujen suojelemiseksi. Maailman pienimpinä lintuina tunnetut kolibrit ovat tehokkaita kukkien pölyttäjiä, mutta nopean aineenvaihduntansa vuoksi ne tarvitsevat jatkuvasti ravintoa jaksaakseen. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Ensi viikkoon! Moi moi!